Tervetuloa tänne, rakkaat ihmiset. Olemme kokoontuneet tänne ottamaan vastaan lopun. Viimeiset elossa olevat ihmiset tällä planeetalla. Miksi se tuli tänne? En mä tiedä. No, ei ollut muutakaan tekemistä. Ei ollut muutakaan tekemistä? Niin. Pidätkö mua ihan urpona? Siis mitä sä oikein mua pidät? Mitä sä luulet? Millaisena sä luulet, että mä sua pidän? Niin sä oot lääkäri, joo. Mä olin aika yllättynyt, kun mä näin sut täällä, kun mä ajattelin, että tää on vaan tämmösille. Mimmosille? No tämmösille, niinku vaikka minä. No minkälainen sä oot? No tämmönen, niinku tavallinen. Sitäkö tässä nyt? Semmostako tässä nyt? Sitäkö tässä nyt ollaan? Semmostako tässä nyt halutaan? Te haluatte nähdä, kun tiltti mie puuttuu, niinku? Onko mitään muita paperia? Mulla on niin älytön työputki päällä, että mä sain sun nimen kalle. Ette mä ole oikeesti edes kunnolla ehtinyt tutustumaan mihin. Kaikki sai sen paketin. Joo, johonkin mä laitoin mun nimen. Siinä tapauksessa sun olisi pitänyt tietää, kun sä olit tulossa. Mä olen aivan varma, että sä sait sen paketin. Kaikki sai sen paketin. Mistä helvetin paketista te koko ajan puhutte? Kiitos, kun tulit. Mä lähdin heti, kun sain sun viesti. Otit sen mukaan kaikki, mitä mä pyysin? Otin. Mitä sä täällä yksin teet? En mä tiedä. Mä en oo nukkunut yli vuorokauteen. Mä luulen, että oikein kukaan meistä ei nukkunut. Mitä te täällä oikein teette? No ensinnäkin tää mun terapeutti, niin se tuntuu olevan aika sekaisin. No mä olen allekirjoittanut sopimuksen, jossa mä sitoudun tiettyyn säännöstöön. Sulla ei ole vaimoa, ei lapsia, ei äiti eikä isä. Ne on... Tai siis niitä ei vaan enää ole. Mikä se ihmeen leikki tää nyt on? Ei tämä ole mikään leikki! Ei. No jollain oudolla tavalla mä uskon siihen. Tähän hulluun. No niin, ja koko tähän juttu. Mihin juttu? No tähän maailmanloppuun. Mä olisin halunnut jatkaa vielä. Mulla on yhtäkkiä ihan mieletön elämänhalu. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että mä tiedän, että kohta tää on ohi. Että aurinko ei enää nouse. Meri on hiljaa. Mä olisin nyt valmis. Nyt jo.